Hirvee. Hei, hampaat on läskön maistamassa täällä nyt Äsburgerin surrymajoneesia. Minä en kyllä ikinä ole ollut hirveä surrun ystävä, mutta... Tuoksu on vähän omituinen. Ihan tällaista kellertävää. No, kokeillaan maistaa. Joo, tämä ei ole kyllä minun makuun. No kyllä tätä nyt justiin pystyy syötä, mutta... Hyvin kokkareistakin on. Arvosnakin tuolle 1/5. Ei ollut häviä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän maitoa. Oi. Tekiväs se. Hyp. Noin. Olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.